Jos sinä haluat olla tuutor, tulee sinun tuntea nämä 5 tuutoroinnin käsitettä. Hyvä tuutor on T. Timonttisen tyylikäs. U. Ultimaattisen uimataitoinen. T. Taku varmasti toverillinen. Omalaatuinen otaniemeläinen. R. Rohkeasti raikas. Mitä sinä saat irti tuutortoiminnasta? Tuutorina voit muun muassa leikittää ykkösiä, kokoustaa ruotsin tunnin aikana. Saat toimia mukavassa ryhmässä. Voit kehittää työkokemustasi ja sosiaalisia taitojasi. Ja siitä saa 1 kurssin. Wow! Hanki itsellesi siis hakemus kansliasta. Täytä hakemus huolellisesti. Muista käyttää luovuuttasi. Palauta hakemus postilaatikkoon viimeistään 23. kello 12. Okay, I think that's it. Bye!